No toi agroforestry on sellainen, mikä on mua kiinnostanut paljon. Meillä on pieni 5 hehtaarin tila ja me ollaan sinne laitettu tommonen syötävä metsäpuutarha. Ja muutenkin niin se on semmoinen vanha tila, jossa on paljon peltoa, joka on savipelto ja siinä ei oikein taho kasvaa mikään. Niin nyt sitten, kun on huomannut, kun on sitä food forestia yritetty tehdä, niin tuommoiset vähän herkemmät kasvit ei kasva oikein missään. Ja meillä on hirveän tuulinen paikka. Niin mä oon täällä agroforestrilla niin kun yrittänyt sitä, että kun on vanhat pellot, niin me jätetään sinne niitä puita. Ja sit mä oon tehnyt sellaisia niin kuin tuulensuojajuttuja tonne noin sarkaojien viereen. Ja on niin kuin korkeampaa puuta ja pensasta ja sit sinne tulee perennoja ja muita. Ihan, että me saadaan se katkaistua se tuuli, koska meillä on myös semmoinen hallanarka paikka. Että sieltä menee semmoinen, niin kuin, on kallioita, niin sitten tulee semmoinen pitkä kylmä linja, joka pyyhältää meidän lävitse. Niin mulla on ihan kokeena se, että saanko mä täällä agroforestrilla laitettua sitten niin, että se kylmä ei tule. Ja sitten mä laitan siihen niin, että siellä on myös, nyt mulla on pähkinöitä istutettu toiseen kohtaan. Ja sitten mä jätän pajuja, mä jätän sinne, ne on kanssa siellä sarkaojissa. Ja sitten just paljon puita ja niin kuin tossakin oli semmoinen tavallaan niin kuin silvopasture, niin tämä olisi niin kuin, kun meillä on lampaita, niin me yritetään myös niin, että lampaat sitten niin kuin pitäisi huolta siitä alueesta ja sitten, että me saataisiin syötävää ja että siellä olisi niin kuin, tulisi semmoinen, niin kuin mä haaveilen semmoisesta vanhanaikaisesta, kun oli näitä hakamaita, että missä oli lehmät ja muut, siellä oli isoja puita ja sitten siellä oli niinku tilaa ja sitten siellä oli kuitenkin sitä ruohoa ja siellä oli puskaa, että mitä sitten eläimet ei ollut syönyt. Niin se hakamaa-idea on mulla niinku ehkä se siellä ja mun mielestä tämä agroforestry on nyt niinku aika lähelle tai onkin sitä, että minkä niinku kulman siitä ottaa. Niin ihan sitä, että mä saisin lisää tietoa siitä systeemistä ja mä oon lukenut paljon ja katsonut YouTube-videoita, mutta nyt täällä näin se niinku tulisi vielä sellaiseksi, niin kuin, että näkee jo ihmisiä, mutta että taas yhdestä kulmasta näkee, että mitä kannattaa tehdä ja mitä ehkä ei kannata tehdä. Se vahvisti niitä, mitä mulla on niin kuin sitä tietoa. Eli kun yksinkertaistetaan kaikki tämä monimutkaisuus ja tämä, mikä on, että se on hienoa, kun me tieteellisesti nyt nähdään, että mikä siellä maassa on, niin se on tosi hienoa, että kun niitä ei muista eikä osaa eikä ymmärrä eikä pysty niin tarkkaa tekemään, niin tärkeintä on se, että sitä maata ruokitaan. Meillä on kylmä savimaa, niin mä ruokin sitä, mä laitan sinne orgaanista ainetta, niin se on niin kuin se, mitä mä osaan tehdä. Mä uskon, että se on ihan toi niin kuin tiedon jakaminen, että kuka on niin kuin kun meillä on maanviljelijät, niin he on niin kuin isältä pojalle oppinut tiettyjä menetelmiä. Niin sitten kun sitä vaan niin kuin tehdään, jauhetaan ja viedään enemmän ja enemmän, että se ei ole sama mitä se oli niin kuin 70 vuotta sitten, mutta tässä yritetään vaan saada niin kuin isommin enemmän, niin se, että muistetaan se, että sä et voi koko ajan ottaa, että sieltä sä et voi ottaa, että me ollaan kohta samassa tilanteessa kuin Amerikassa, että meillä ei ole siellä niin kuin sitä kunnon maata, vaan se niin kuin menee pois. Niin että me yritetään saada heille niin kuin tietoa, että se ei tarkoita sitä, että me sanotaan, että nyt jos sulla on 100 hehtaaria, niin hei, nyt sä alat laittaa puolet siitä on nyt sulla niin kuin tuottamatonta metsää, joka ei ole kuusta ja mäntyä, niin eihän se toimi, vaan se, että meillä on niitä peltojen laitoja, sitten meillä on jotakin ongelmakohtia siellä pellolla, niin ei niin kuin väkisin yritetä viljellä siinä ongelmakohdassa, missä on esimerkiksi enempi vettä. Tai sitten jos vielä jollakin on sarkaojia, niin saada sinne sitä kasvustoa, sitten me saadaan sinne eläimistöä ja sitten se pitää niin kuin huolta ja yritetään niin kuin pikkuhiljaa niin kuin antaa se niin kuin heille myös se niin kuin heidän oman elinkeinon mahdollisuus ilman, että sitä niin kuin pusketaan ylitte ja niin kuin yritetään vakuuttaa, että nyt kaikki täytyy laittaa tällä, vaan että saataisiin niitä laitakohtia pikkusen ja sitten kun siellä aletaan huomaa, että tästä on niin kuin hyötyä, niin
sitten se voi alkaa niin kuin lisääntymään. Ja onhan se ihan selvää, että ei me niin kuin ihan tällaisella agroforestry-jutulla, niin eihän me maailmaa ruokita. Että kyllä me tarvitaan sitä, että meillä on ne kunnolliset niin kuin yksivuotiset viljat siellä välissä, mutta ne voi olla siellä välissä ja se niin kuin tuottaa sitten pähkinöitä, niin kuin Suomessakin hasselpähkinä alkaa viihtyä oikein hyvin. Niin saadaan sitten taas niitä yhdistettyä, niin se on vaan niin kuin se tieto ja se, että kun ne pelot pois, että puut kun tulee sun tuohon viljapellolle, niin puun juuret sitten vie kaiken sieltä viljapellolta, että mitä se tarvii. Ei se välttämättä ole niin, vaan se on niin, että se puu antaa jotain, että se saa se sun kasvi kasvettua paremmin. Niin tämä on niin kuin yksi, että rohkaistaan ja niitä niin kuin annetaan tietoa siitä, että mikä on niin kuin vanha olettamus, että se voi olla väärä.